Tervehdys. Meillä olisi nyt tarkoitus ruveta tässä halkaisemaan harmoniaa, eli tehdään sellainen näyttelykappale tästä vieressä olevasta harmonista. Panemme sen poikki niin, että museokävijä pääsee näkemään, minkälainen rakenne tuossa soittimessa tuolla sisällä oikein on. Me ollaan nyt täällä museon verstashuoneessa ja täältä löytyy myöskin toinen potilas tuosta takaa. Siinä on yksi Mäkisen valmistama harmoni, joka on aika lailla äänettömässä kunnossa, että sekin meidän täytyy tässä jossain vaiheessa aukaista ja katsoa, että kuinka suuren operaation se vaatii, että tehdäänkö pientä pintaremonttia vai tarvitaanko keuhkoleikkaus tai jotain muuta vastaavaa. Mutta nyt ensiksi täytyy ruveta vähän avaamaan tuosta konepeltiä tuosta kaverista ja katsoa, että minkälainen rakenne sen sisältä löytyy ja että mistä kohdasta se sitten päästään katkaisemaan. Ja siitä sitten hetken päästä lisää. Munakennot on hyviä tavaransäilytyspaikkoja. No täällä on konttori. Täällä on nyt. Vai haluatko sä puheenvuoron? Mitäs se joku siellä mulla nyt toimeksiannon sitten? No, oletteko te jo käyneet siellä nostalgiamuseossa? Eikö tää oo semmonen? Ei vaan siellä kato, kun kuljette siellä Turun puolessa, niin siellä Kainuussa on semmoinen nostalgia. Ei mitään. Onko tuttu nimi? Ei mitään tietoa. Se on aloitti tähän ollut jonkinlainen museo tuolla Töyssässä ja se on muuttanut sinne Paimioon sitten. Niin se on. Kun muistetaan Paimion kanttori, niin se on vääränlupa ja silloin kun me asuttiin tuolla Koraisilla siellä niin på svenska talande Fenskorg, niin se lähti hilleen jouluun, että Joakim Brandbacka. Äikä se ruotsiksi. Se tuli perille. Aimo. Joo. Pistäpä sinne hyllyyn. Mitä olisi mulle tehtävänä antaa? Tehtävänantoja. Niin tarkoitan, että onko mitään sellaista muuta työtä mulle antaa. Rupeaa suunnittelemaan siihen toiseen pissan harmoniin, niin kankeita tähän. Siitä puuttuu ne vasemman puolella. Joo, jos täältä löytyisi. Jaha, joko tää on harmoni poikki? Täällä on joku on ollut asialla. No. Onko joku työpäläinen? Sieltä puuttuu. Mitä voi joo? Kaksi on poikki, 3 on poikki ja yksi on kokonaan poikki. Ette joo. Onko se ollut se inflaatio, vai mitä siinä? Se voi olla. Ei se ole ihme, kyllä ne kun sinne uusitahan tapitkin nää nousi. Se on Marko on yksi ääni. Sillä tavalla kuulostaa sitten. Mulla takana ei mitään ole mitään. Kaikki on tuolla. Katoppa joo. Runkila. Se on perskunottama. Joo. Vihreä kangas. Se on hyvin joutilas tyttö. No kyllä se näkymin tähän. No kyllä se on muuta.
saadaanko me korjattua tämän antibiootin. Pistetäänkö laaseri? Niin. Näin ja sitten pitää hakea siis sellainen paikka tuosta, missä me mennään niin ton kielten välistä. Kielten välistä ja onko täällä on hyvä ilma, toi ilma. Vaneerista tehty. Ei olekaan. Ei ole vaneerista tehty, mutta Se oli kyllä kovassa käytössä. Otas toinen pois. Näköjään pitää ottaa. Siitä oli niinku oikeesti hyötyä moneen asiaan. Tuossa kun tätä luokkaa rempattiin. Sai kaikki linjat suoraan. joo. Niin, maalauslinjatkin tuosta on noin. Tässä Samuelin. Onko se normaali? Se on varmaan joku edessä. Minä oon edessä. Ai jaa, niin se on sädet, joo. Ei se tuu sieltä vielä. On se kyllä toi ihme juttu, kun maailma alkaa olla täynnä, kun Tupperwarekin menee konkurssiin. Mikä? Tupperware. Niin. Jaa. Eiköhän me ulkona kaupaksi. Ei mene vissiin kaupaksi. Toi sinne. Tämä selvitystyö on menossa. Pistä tuo sille kaveriksi, kun se oli sinne nuumassa. Riittääkö tää tämmönen vai? No tuollakin auttaa jo paljon. Mitäs siellä on? Joo. Pitäisikö niitä sitten olla erilaisia kankaita, ettei kaikissa harmonissa olisi tätä samaa? Ei haittaa. Mihinkä toi oli tarkoitus? Se on se, Siihen meidän uuteen. ei kun se toi hissan se vasemman puoleen, niin siitä puuttuu kokonaan. Niin joo, niitä. Mikäs siellä on sitten semmoinen? Mutta sehän nyt sitten joskus otetaan tänne ja vai pannaan se siellä, se kangas. Mitä? Laitetaanko se kangas siellä vai tuodaanko se Se tänne? voi laittaa siellä varmaan, tai jossain, missä nyt. Sen pitää ottaa se levy irti siitä. Joo. Mutta tää varmaan sitten, pitäisikö tää silittää, kun tää on kuitenkin vähän yhtenä. Mitä on se kaksi eri väreiden poistava? Joo. Onko se on vahvaa sitten kun Se on vaan se on kaksi kangasta. Se on liian paksu. Siirrät sitä laaseria pikkusen siellä nyt niin, että saadaan toi viiva oikeeseen kohtaan. Tää on nyt ihan liian kirkas. Mä sanoisit, kun on hyvä. Kun se ei näystä, kun mä valaan sen. Mistä kohtaa se kuuluisi mennä? Tostahan se menisi justiin näköjään tuosta. Ei se mene. Se menee niinku tossa kohtaa, kun koskettimen. Ota pikkusen tonne päin. Ihan pikkusen. Niin, että se oli tuohon ottaa seuna tuohon Nyt? puuhun. Koska mä nyt pääsin siihen. Varovasti. Joo, nyt. Nyt on hyvä. Pikkusen oikealle. Hiukkasen. Meneekö koskettimen? Ja se? Otapas, niin. Siinä. Siinä. Mm. Siinä. Se oli siinä. Elikkä, Itse me teette, että ei tapahtuu, niin minä sen no. Siinä. Mä en siinä. Niin.
Nyt saa se vasta niin suorassa on. Tuosta. Tää sitten ratkaistaan. Missä on toinenkin puoli? Mitä tarvitsee? Se on tuossa. Se on Niin siellä on läpillä. Se on terve. Juhannuksena oli vähän jotenkin jäänyt käsijarrut pois päältä ja keuruulle ja se oli vissi se sairaala siellä on, niin se oli vähän niinku mennyt mäkeä alas ja sitten se pääsi tuonne järveen. Se ei ole kuski. Ei ole samanlainen tapaus kuin Niin on. Sekin joka oli justiin se juttu, kun siellä Helsingissä sinne perustus tai niin Salajamottuun kävi, niin se oli joku tunnettu lääkäri, joka siellä keskellä yötä puoli 10-11 aikaa, niin käveli pimeässä sinne montaan. Kirjoittaa jonkunlainen dekkari vai mikä se on, tulisi kirja-aihe sillä oli mielessä silloin ja semmoista. Ja sitten urakalla söivät sinne kaikennäköistä ruokaa, sitten se oli se oli nimeltään, mutta kuitenkin se oli semmoinen eräänlainen kilpailu kanssa sitten, että se oli tosiaan mietoisen periaatteessa sitten kai voitti sen. niin, mietoinen syö monta koppusta. Sehän oli justiin tuossa, en tiedä sitten missä päin nykyään asuu, mutta semmosia pihvimiehiä, niillä on tuolla YouTubessa juttuja sitten kovasti, niin se vaan sitten yksi niistä sanoi sitten, että Kauhean pieni liike. että lapsuudessa tapasi Juha Miedon, että kun hänen mummolansa naapurissa oli se Miedon porpaikka. Että se oli niin kyllä mummon naapuri sitten tosiaan, että Kurikassa oli käymässä poika ja sitten taas se nykyinen semmoinen 40 vai mitäkin Beefy vai mikä sille on, siellä oli on 5 semmoista ravintolan miestä sitten, joka kaikennäköistä YouTube-juttua tekee ja kisaa sitten ja se sitten sanoi, että kun Mieto oli syönyt 900 grammaa sitten pihviä tuolla Tampereella, niin sitten se mittasi itselleen sitten kilon verran pihviä ja sitten sanoi, että hän kokeilee, että minkälainen se kilo pihviä on kerralla syödä ja kyllä sen sitten söi, vaikka se oli kyllä vähän sellainen, että se mittasi sen painon kyllä tuoreesta pihvistä, että mun käsittääkseni kuivuu jonkun verran, kun se paistetaan. No niin, ensimmäinen ilta tässä on nyt lopuillaan ja katsotaanpas mitä oikein on saatu aikaan kaikkea tänä iltana. No niin, tässä on tämä katkaistava potilas ja siellä nyt on
koitettu löytää katkaisupaikka, mistä tämä pannaan poikki. Ja siellä nyt näkyy vähän viivaa, että tuosta polkimien välistä ja koskettimien välistä mennään sitten ja katsotaan mitä tapahtuu. Sitten tämä toinen harmoni täällä, Mäkisen harmoni, on tämän näköisessä kunnossa ja täällä on tämmönen hylyllinen osio. Täältä löytyi vakava keuhkotauti, joka täytyy nyt jotenkin korjata, ja tässä se nyt näkyy, mikä on keuhkotaudin syy. Palkeen nahkaosat on entiset. Seuraavalla kerralla sitten ruvetaan tekemään uusia paloja tähän palkeeseen. Toisella puolella on vähän parempaa, mutta kyllä nekin varmasti uusiksi menee kaikki. Mutta katsotaan jatkossa. Kiitos kun katsoit tämän jutun ja tervetuloa seuraavaan jaksoon sitten joskus. Moi moi!